No niin, heitetään oikein hyvää iltaa, eli tästä kohta se alkaa, se Walking Dead jatkuu, ja mä en oikein tästä tiedä vielä tästä, mutta mä ajattelin kokeilla, jos tää on hyvä, mutta mä en oo mikään tällainen sitten, eli kato, jos jotakin kiinnostaa torstaina, eli torstaina 26. päivä kello 20, niin voi tulla chattaileen Suomi 24 chattiin ja sieltä ottaa ajanviete ja sieltä kahvila, niin ajattelin, ite on siellä. En ole vielä tehnyt nimimerkkiä, mutta pitää tehdä nimimerkki sinne, niin tänne kahvila chattiin, jos joku haluaa tulla juttelemaan sinne, niin silloin noin tunti, mitä mä nyt ajattelin olla tunti pari ehkä, että kun mä en ole mikään chatti-ihminen, niin jos joku haluaa tulla sinne chattailleen, niin tulkoon sinne sitten. Torstaina teen tällaisen testin, kun mä en ole näissä mikään chattikuru, että voin sanoa sitten, että toimiiko tää systeemi, mutta torstaina 26. päivä kello 20.00 olen itse tossa hetken, tunnin viiva kaksi tuntia tossa Suomi 24 ryhmät, ja siellä on chattiryhmät ja kahvila, niin sellaisessa sitten, jos, niin tulkaa sinne sitten, jos kiinnostaa. Ei tässä sen kummempaa. Näillä mennään ja katsotaan, miten tää toimii. Jatketaanko chattailua vai eikö jatkella, mutta katsotaan nyt, että miten tässä on aikaa aina tulla chattailemaan joku, miten nyt kerkiää, niin katsotaan nyt. Ei mulla sen kummempaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. No niin, nopeasti mun piti sanoa, että mut löytää sitten nimimerkillä sieltä chattäämästä silloin torstaina. Se oli torstaina 26. päivä ja kello 20.00 illalla, niin nimimerkillä Niilo22 olen sitten siellä silloin torstaina, niin tulkaa sinne chattaileen ja katsotaan miten se menee, niin noin sanotaan, että aluksi vedetään ehkä noin tunti viiva kaksi ja lähdetään siitä sitten liikenteeseen. Ei mulla sen kummempaa. Nähdään siellä sitten näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.